Olipa kerran synkkä ja pimeä yö. Mikey Way, tuo Gerard Wayn veli, oli tupakalla. Semmoisella alueella, missä nuoret yleensä viihtyy, mutta tänä iltana ei yllätys nuoria ollut, kunnes Frank Iero astui kuvioihin. Mary! Frank! What up, my homie? Terve. Frank toi mukanaan kissan, Vittu tuo paska toi. jonka sytkäri, siis kissalla ei ollut sytkäriä, mutta siis Mikein sytkäri ei toiminut. Frank asuu tässä, he päättivät nussia. Tupakkanussia. No niin. Ja sitten hän heitti kissansa kotiin ja sulki oven. Tervetuloa talliin omalla vastuulla. Yhtäkkiä Frank aloitti puheen. Miten ois? Mikä niin? Naiske. Millaista naiske? Semmoista naiske. Puhukaa vähän kovempaa. Millaiset mäiskeet? Sellaiset. Miten ois jos... hiljempaa, ettei mahdollisuus. Poltetaan nää tupakat ja... jätket käydään nus. Mutta mitä he näkivätkään? Herran Yhtäkkiä kerättui kuvioihin. Onks teillä tulta? Terve! Terve! Onks sulla tulta? Joo, vedä vähän aikaa. Kiitos. Selosta. En mä tiedä mitä mä Joku selostan. hupparipaitaa. Jumalauta. Ja sitten Gerard ei saanut sytkäriä syttymään ja sitten he päättivät nuussia taas. Söpöä. Pitkään nimaistun sauvun jälkeen Gerard yski vähän ja näytti aika blondilta. Mä olen blondi. Sä oot värinyt tos hiuksen näköjään. Joo. Mä päätin väriä mustista kaksi blondeiksi. Tuleeko? Mun äiti tulee. Tukka. Eikö? Ei tule. Frank oli vähän sekasi. Mennäänkö katsomaan mun ponia tai hevosta? Vai meille vai? Joo. Okei. Ja he päättivät mennä talliin sisälle, jossa Frank asui. Welcome to my home. Moro mies. Terve jätkää. Joo. Joo, what up? Päivää. Päivää. Päivä. Joo, moro. Joo, moro. Ja mitä he näkivätkään? Hevonen oli muuttunut. Miten? Ei helvetissäkään hajua. Ai niin, mutta se olit sinä, joka kerroit tarinaa. Sitten... Laittakaa sovikykset. Joo, what up. Hyvää päivää. Kuka sinä olet? Älä koske mun muijaa. Se on jätkä, mutta se on mun muija. Ai jaa. Kato, se on vissiin just saanut. Nyt se... Mä luulin, Frank, että sä olet sinkku. Koska mulla on vähän niinku tunteistua. Draama. Laula jotain, hauska. Nothing happens. Shit happens. Gerard päätti lähteä menemään. Frank jäi yksin itkemään. Mitä oli tapahtunut? Hän rakkaimpansa lähti juuri luo. Sillä onkin tyttöystävä ja mä luulin, että se on ihan kumpihomo. Mitä mä teen? Mitään ei näy. Mä itsemurhan. Mä teen itsemurhan. Mä hyppään alas sillalta. Nyt hyvästi julma maailma. Hautajaisissa. Gerardilla on kukkanen asetettu rinnalle. Ei vielä multa. Pullatkin lentää. Sori, mulla on. Voi sua. Miksi se menisi lähi? Katos.
Hei. Oi, miksi sun piti mennä? Vähän jatkaa. Mun tulee sua niin kauan heikävä kultamussukka. Ei se ollut edes mun muija. Oi jumalauta, mitä tosta paskaa taas. Joi voi. Oli niin kiva, kun oli ihan muketti. Voi. Aika äänekäs ruumistava Gerard vei. Hän ei hiljene. Hän ei hiljene, vaikka kuolikin. Mulla on niin kauan heikävä sua. Viinapullo päällä. Julmaa draamaa. Pussa. Leikistä pussaa. Hei. Viimeinen suudelma. Ja häntä panettaa. Oli niin kiva. Niin mä sain siitä kissasta niitä irti. Mulla päällä. Tiedätkö vielä? Aika iso reikä tuolla Gerardin munassa, kun Frank sai pienen kikkelisen sisälle. Ja Gerardilla alkoi seisoa. Ja se laski. No ei heitä ne mullat sinne päälle. Ja mullat heitettiin. Ei vielä. Ei hei kulta. Vähän ilmapusu, mutta ei sen. Ja nyt hän kuoli. Loppu. In this darkness